Mä itse haluaisin sellaisen kaupungin, missä ajatellaan ihmisen ja kävelijän näkökulmaa kaikista eniten. Kaupunkeja pitää suunnitella niin, että me ei tuhota luontoa ja että me pystytään vastaamaan ilmastonmuutokseen ja niin, että jotkut ihmiset ei jää siitä kelkasta ja ajaudu köyhyyteen. On mulla Helsingin yliopistosta ollut sellainen mielikuva, että se on Suomen paras yliopisto. Meillä on niin älyttömän asiantuntevia luennoitsijoita. Ollut tosi hienoa päästä kuuntelemaan niiden pointteja semmoisessa aika intiimiskin tilanteessa, että ei mikään massaluento, vaan pystytään vuorovaikuttamaan niiden kanssa. Ja meidän opiskelijaporukalla on tosi tiivis yhteishenki ja me ollaan ystävystytty tosi nopeasti. Näiden mun opintojen vahvuus on nimenomaan se monipuolisuus ja monitieteisyys. Se, että meillä on eri alojen professorit ja eri aloilta tulevat opiskelijat, jotka tuodaan yhteen keskustelemaan niistä aihepiireistä. Mä oon tosi vahvasti ymmärtänyt sen, että nämä erilaiset käsitteet, mitä tämmöisissä keskusteluissa käytetään, niin kuin tiivistäminen, luonnon monimuotoisuus, urbanismi, ei ole niin yksiselitteisiä kuin niistä keskusteluista voisi ajatella. Täällä opiskellessa on kyllä tajunnut, miten laaja tämä on tämä koko kaupunkiala, ja ei voi olla varmaa, että minkä tyyppisessä roolissa siinä on joskus tulevaisuudessa. Se on jotenkin tullut selväksi, että koskaan ei voi päästä niiden vaikeiden kysymysten ulkopuolelle. Että aina pitää tehdä jonkinlaisia valintoja ja olla jotain arvoja siinä, mitä tekee.